One way mission. Ja tällä tunnarilla lähti käyntiin One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa tuttuun tapaan suomalainen lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Tänään näemme kolmannen ja viimeisen osan tapahtumataltioinnista Älkää eksykö. Äänessä ovat Prem Kodali ja Leif Nummela. In Ephesians chapter 1 and verse 3, Efesolaiskirjeen ensimmäisessä luvussa ja jakeessa 3, Paul says that all you need, every blessing you need, is what you already have in Jesus. siellä Paavali kirjoittaa, että se siunaus, minkä sinä tarvitset, se sinulla jo on Kristuksessa. You don't have to run after blessings. Sinun ei tarvitse juosta siunausten perässä. When you receive Jesus into your heart, Kun sinä vastaanotat Jeesuksen sinun sydämeesi, He has blessed you with every spiritual blessing in Christ. hän on jo siunannut sinua kaikella siunauksella, hengellisellä siunauksella Kristuksessa. This evening we are all blessed with every spiritual blessing. Tänä iltana me olemme siunattuja kaikella hengellisellä siunauksella. In Jesus is the key. Jeesuksessa, se on se avain. In Ephesians, Paul talks about our spiritual bank balance, not our earthly bank balance. Tässä Efesolaiskirjeessä Paavali puhuu meidän hengellisestä pankkisaldosta, eikä meidän maallisesta. Sometimes we fail to realize the difference between the Old Testament and the New Testament. Joskus me epäonnistumme tehdessämme eroa vanhan testamentin ja uuden testamentin välillä. The Old Testament is all about a place. Vanha testamentti, siinä on kyseessä paikka. The New Testament is all about a person. Ja uudessa testamentissa keskipisteessä on persoona. The Old Testament is all about a land that was promised to the people. Vanhassa testamentissa on kysymys siitä, kuinka maa-alue luvattiin ihmisille. But the land was not just as a blessing to the people, Mutta tämä maa ei ollut ainoastaan siunaus ihmisille. but the land was given to the people of Israel for the glory of God. Mutta tämä maa annettiin ihmisille Jumalan kunniaksi. That God may be glorified among the nations. Että Jumala tulisi kirkastetuksi kansojen keskellä. And the same way, Ja samalla tavalla in the New Testament, Uudessa testamentissa Jesus is the person that you want. Jeesus on se persona, jonka sinä haluat. It is the spiritual possessions in Christ that you want. Se on kaikki ne asiat, mitkä voit omistaa Kristuksessa. Sitä sinä haluat. And when we have Jesus Ja kun meillä on Jeesus as an inheritance, ja hänen perintönsä, God is glorified. silloin Jumala on kirkastettu. When we fail to make this distinction, Ja kun me epäonnistumme tehdä eroa näiden asioiden kanssa, we are a confused people. me olemme sekaannuksessa We are a deceived people. ja meidät on petetty. Carnal men cannot see what they already possess in Jesus. Lihallinen ihminen ei kykene näkemään kaikkea sitä, mitä me jo Kristuksessa omistamme. You see, man has always pursued possessiveness. Ihminen aina haluaa omistaa jotakin. From the beginning of time, it was always possessiveness. Ja jo aikojen alusta ihminen halusi omistaa. Man inherently has this possessive nature. Ja ihmisellä perinnöllisyytensä tähden on tämä omistushaluinen luonto. Man had to have his way all the time. Ihminen haluaa aina oman tiensä. There is an inherent fanaticism to possess material things. Ja on tämmöinen ihan fanaattisuus siitä, että halutaan omistaa materiaalisia asioita. Whenever a man looks at something for a longer than necessary time, his mind and heart will say he wants it.
Kun ihminen katsoo riittävän pitkään jotakin asiaa, hän sydämessään rupeaa haluamaan, minä haluan tuon. I don't know how many hundreds of years Eve saw that fruit in the Garden of Eden. En tiedä montako 100 vuotta Eeva katseli tuota hedelmää puutarhassa, One day she had to have it. mutta yhtenä päivänä hänen piti saada se. Man had to follow the lusts of his flesh during Noah's time. Ja ihmisen tuli seurata lihansa himoja Noan aikana. The longer you gaze at something that you shouldn't have, you will have to have it. Mitä pidempään sinä tuijotat jotakin, jota sinun ei tulisi saada, sitten sinä sen haluat omistaa. Man had to possess even the power and equality with God when he built the Tower of Babel. Baabelin aikana ihminen jopa halusi omistaa sen vallan, joka Jumalalla on. Kings and kingdoms have been possessed with this possessiveness. Ja kuningaskunnat kerta toisensa jälkeen heidät on vallannut tämä omistushaluisuus. There is a great preoccupation with self. Ja siellä on kyse siitä, että itse hallitsee. And this is very, very dangerous. Ja tämä on hyvin vaarallista. Man is unable to see that dispossession is God's order and not possession. Ihminen ei kykene näkemään sitä, että se, että ihminen luopuu asioista, on se, mitä hän Jumalassa voi saada ja omistaa. And that is why God sent his son Jesus into this world. Ja sen tähden Jumala lähetti poikansa Jeesuksen tähän maailmaan. Jesus, the second Adam, showed the heart of the Father. Jeesus, toinen Adam, näytti isän sydämen. Jesus changed the whole dynamic of the kingdom principles. Ja Jeesus muutti koko dynamiikan valtakunnan periaatteissa. He introduced to the world the disposition of dispossession. Ja Jeesus näytti tämän, että tämä omistushaluisuus voidaan luovuttaa. He taught it is to gain, to lose. Ja Jeesus opetti, että se, että annat on, että To sinä suffer saat. is profit. Se, että sinä kärsit, se on hyödyksi. To be poor is to be rich. Se, että on köyhä, tarkoittaa, että on rikas. To be in the flesh and yet live in the spirit. Ja se, että olet kylläkin tässä lihassa, mutta elät hengessä. To be in the world and yet not to be of the world. Ja se, että olet kuitenkin tässä maailmassa, mutta et ole tästä maailmasta. What a wonderful principle to live by. Mikä valtava periaate, jonka mukaan voi elää. The principle of dispossession. Ja tämä periaate on pois antamisen periaate. Paul exemplified this principle of dispossession. Ja Paavali teki tämän selväksi, tämän luovuttamisen periaatteen. In 2 Corinthians he's talking about having nothing and yet possessing all things. Ja Paavali sanoo toisessa korintolaiskirjeessä, että omistamatta mitään, mutta kuitenkin kaiken omistaen. In the same book in chapter 9 he says having all sufficiency in all things when he actually had nothing. Ja sitten hän samassa kirjeessä sanoo, että hänellä on kaikki asiat, vaikka hän kuitenkaan omista mitään. Why is disposition so important for us as Christians? Miksi tämä luopuminen on niin tärkeää meille kristittyinä? Because the supreme life of disposition has been given to us as a model through Jesus Christ. Koska tämä malli on annettu meille Jeesuksen Kristuksen kautta, että meidän tulee luopua. You see, sometimes we follow that pastor, follow this pastor. Välillä me seuraamme tuota tai tuota pastoria. And this is in vogue, this is the trend. This is the trend today and that Ja pastor. tämä on se trendi, jota pitää seurata tänä päivänä. Sometimes we totally disregard the model of Jesus for us. Ja joskus sinä täysin et kiinnitä huomioon tähän malliin, jonka Jeesus meille We antaa. totally disregard the life and ministry of Jesus while he was on this earth. Ja sitä, minkä tähden Jeesus palveli ja eli täällä maailmassa. Jesus was a king and yet did not possess anything. Jeesus oli kuningas, eikä hän silti omistanut mitään. The King of Kings was standing trial at the court of Pontius Pilate. Jeesus, kuningasten kuningas, seisoi siellä kuulusteltavana Pontius Pilatuksen edessä. A mock trial was happening there. Ja siellä piestiin häntä. They put a crown of thorns on his head. Ja tässä oikeudenkäynnissä piikkikruunu laitettiin hänen päähänsä. Blood was dripping. Ja niin veri vuosi. They put a robe. Ja hänen ylleen signify that he was a king. laitettiin kuninkaana olemisen merkiksi vaate. They were mocking him. Ja häntä syytettiin ja lyötiin. He was suffering. Hän kärsi. He was in pain. Hän oli kivuissa. He was lonely. Hän oli yksin. And yet when Pilate asked him the question, Ja kun vielä Pilatus kysyi häneltä kysymyksen, he said, "Are you the king of the Jews?" oletko sinä juutalaisten kuningas? And he said, "As you say."
niin kuin sinä sanot. Which means to say, yes, I am. Se tarkoittaa kyllä, minä olen. See, Jesus is not the king that the world thinks of. Jeesus ei ole tämän maailman asioiden kuningas. This king's principle is not in possession, but in dispossession. Tämän kuninkaan periaate ei ole siinä, mitä omistaa, vaan siinä, että luovuttaa. We owe our lives to what he did for us on the cross of Calvary. Olemme velkaa elämämme siitä, mitä hän teki We live Golgatalla. today because he died on the cross of Me Calvary. elämme tänään sen tähden, että hän kuoli Golgatalla. We live today because he dispossessed his life for us. Me elämme tänään siksi, että hän luovutti elämänsä. My adoration and my devotion come because of what he did for me. Se, että minä voin ihailla häntä ja antautua hänelle, on siksi, mitä hän on tehnyt minulle. So isn't it fair that I look at what Jesus' idea was? Eikö olekin silloin reilua, että minä katson, mikä Jeesuksen idea oli? Isn't it only natural that I look to Jesus for answers? Eikö olekin silloin luonnollista katsoa Jeesuksen puoleen saadakseen vastauksia? What was Jesus' attitude towards money? Mikä oli Jeesuksen asenne rahaa kohtaan? The answer is Jesus was indifferent to money. Jeesus oli välinpitämätön suorastaan rahan kanssa. He didn't care if he had money or not. Ei hän siitä välittänyt, oliko hänellä rahaa tai ei. He totally depended on his father for his Hän provision. oli täysin riippuvainen isästä, että hänellä on kaikki, mitä hän tarvitsee. Do you ever find any emphasis for money in the ministry of Jesus? Löydätkö koskaan mitään painotusta rahan suhteen Jeesuksen Did opetuksissa? he ever preach about money? Saarnasiko hän koskaan rahasta? There was only one time he preached about money, talked about money. Hän yhden kerran puhui rahasta. That was when the widow gave her everything to the Lord. Ja se oli silloin, kun leski antoi hänen kaikkensa You see, Herralle. God the Father gave us 4 gospels, not 1, not 2, but 4 gospels. Jumala antoi meille 4 evankeliumia, ei vain yhtä. I see it, I look at it this way. Minä katson ja näen tämän asian tällä lailla. God is saying to us, Jumala sanoo meille, look at my son Jesus that I have sent to you. katsokaa minun poikani Jeesusta, jonka olen lähettänyt Look teille. at him from every angle possible. Katsokaa häntä kaikista mahdollisista kulmista. Every move that he makes. Jokainen liike, jonka hän teki. Look at him again and again and again. That is where your model comes from. Katso häntä kaikin tavoin ja uudelleen ja siitä sinun mallisi tulee. When Jesus came into the world, he said, if you see me, you have seen my Father. Ja kun Jeesus tuli maailmaan, hän sanoi, jos sinä olet nähnyt minut, sinä olet nähnyt isän. So the Father is saying to us this evening, Ja niin isä sanoo meille tänä iltana. look at my son, you will know what I am. Katsokaa minun poikaani, niin te tiedätte, minkälainen minä olen. Look at my son and you will know how much value I give to money and earthly possessions. Ja katsokaa minun poikaani ja te näette, kuinka paljon minä annan arvoa rahalle ja kaikelle, mitä ihminen voi maan päällä omistaa. If you look at him carefully, you will see me. Ja jos katsot poikaani huolellisesti, sinä näet minut. How often we forget that. Kuinka usein me unohdamme tämän? We bypass the fact that our relationship to the Father is solely based on his son Jesus Christ. Me ohitamme tämän tosiasian, että meidän suhteemme isään riippuu siitä, mikä on suhteemme Jeesukseen. And yet we conveniently ignore him. Ja silti me voimme olla välinpitämättömiä hänen suhteensa. We ignore the model that he has set for us. Ja olla välinpitämättömiä niistä periaatteista, jotka hän meille sanoo. Have we ever asked ourselves what is his opinion on blessing? Oletko koskaan miettinyt tai kysynyt tätä, mikä on hänen näkökulmansa siunausten suhteen? You know, we give different twists to what he has said. Me annamme erilaisia ajatuksia, arveluita siitä, mitä hän on sanonut. Do you ever remember what the prayer he taught us? Muistetaanko, mitä hän puhui rukouksesta? Give us today our daily bread. Minkä rukouksen hän opetti meille? Anna meille meidän jokapäiväinen leipämme. He didn't ask for granaries to store our bread and wheat. Ei hän pyytänyt meitä säilymään näitä varastohuoneissa, He said, give me my daily bread vaan hän today. pyysi, että anna minulle jokapäiväinen leipäni. That is how Jesus works. Näin Jeesus Kristus toimii. Everything that we are, Kaikki se, mitä me olemme, everything that we will be in the future, ja kaikki se, mitä tulemme olemaan tulevaisuudessa, is because of Jesus alone on yksin Jeesuksen tähden and because of what we are in him. ja sen tähden, mitä me olemme hänessä. That is why Paul says we are blessed with every spiritual blessing in Christ. Sen tähden Paavali sanoi, että meitä on siunattu kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. That is the true blessing. Tämä on todellinen siunaus. That will enable us to be Christ-like. Ja tämä tekee meistä kykeneviä olemaan
Kristuksen kaltaisia in holiness, pyhyydessä, in righteousness, vanhurskaudessa and in purity. ja puhtaudessa. Somehow, material blessing has a way of diminishing the Christ-like quality in us. Jollakin tavalla tämmöinen materiaalinen siunaus, se himmentää meissä tätä Kristuksen kaltaisuutta. Dear friends, there is no two ways about it. Ei ole kahta tietä, ystävät. It is either Jesus or the world. On vain joko Jeesus tai maailma. It is either Jesus or the world. Joko Jeesus tai maailma. Great men and women have lived Christ-like dispossessed lives in this world. Suuret Jumalan miehet ja naiset ovat eläneet Kristuksen kaltaisesti omistamatta mitään. Men and women who have chosen disposition over possession. Miehet ja naiset ovat valinneet tämän tien olla omistamatta. India is so blessed to have some of them. Ja Intiassakin on niin siunattu, että meillä on heitä. Apostle Thomas traveled all the way to India. Apostoli Tuomas kulki koko tien sinne Intiaan asti. He was pierced to death in India. Ja hänet lyötiin kuoliaaksi. William Carey Intiassa. traveled all the way from England. William Carey matkusti koko pitkän matkan Englannista. He buried many children there, his own children. Ja hän hautasi monia omia lapsiaan siellä. He buried his wife there. Ja hän hautasi oman vaimonsa siellä. Translated the Bible into many Indian languages. Hän käänsi Raamatun monelle eri intian kielelle. He dispossessed his life in India. Hän antoi elämänsä Intian tähden. We know history. Me tunnemme historiaa. The Moravian missionary prayer movement. Moravian lähetysliike. And these people were really counts, really rich people. He olivat erittäin rikkaita ihmisiä. But yet they fled to Germany and spent everything they had. They became nothing for the sake of the gospel. Ja he evankeliumin tähden kuitenkin luopuivat kaikesta. George Muller of Bristol Georg Müller Bristolista never asked anybody for money. ei koskaan pyytänyt keneltäkään rahaa. He totally depended on God for provision for his children. Hän oli täysin riippuvainen Jumalasta, että Jumala antaa mitä lapset And tarvitsevat. God never failed him. Eikä Jumala koskaan epäonnistunut. There is a wonderful missionary called C.T. Studd who came to India. C.T. Studd on myös mahtava evankelista, joka tuli Intiaan. He was from an aristocratic family in England. Hän oli aristokraattisesta englantilaisperheestä. He was also a star cricketer in the world. Hän oli myöskin Cricketer. suuri kriketin pelaaja. He was so famous. Hän oli niin kuuluisa, But yet he dispossessed everything that he had. mutta hän luopui kaikesta, mitä hän omisti. He came to India and set up wonderful mission work. Ja niin hän tuli Intiaan ja aloitti mahtavan lähetystyön. He joined hands with Hudson Taylor in China and did wonderful mission work in China. Hän löi yhtä kättä Hudson Taylorin kanssa ja tekivät yhdessä työtä. And then he went to Africa. Ja niin hän meni Afrikkaan. He dispossessed his life for the sake of the gospel. Hän luovutti elämänsä evankeliumin tähden. You know what Hudson Taylor once said? Tiedätkö, mitä Hudson Taylor kerran sanoi? He said, God's work Hän sanoi, että Jumalan työ done God's way tehdään Jumalan tavalla. will never lack God's supply. Jumalan työ, jota tehdään Jumalan tavalla, se ei koskaan, siitä ei puutu mitään. God's work done in God's way will never lack God's supply. Jumalan työ, jota tehdään Jumalan tavalla, ei koskaan, siltä ei puutu Jumalan huolenpito. What a wonderful experience in his lifetime. Mikä valtava kokemus, joka hänellä elämässään oli. And you must have heard of the Guinness family in Ireland. Ja olet varmaan tästä Guinness-perheestä kuullut Irlannissa. And this one of the brothers called John Grattan Ja of the Guinness Brewery. John Crater oli täältä yhdestä panimosta. Oh, he gave away everything that he had for the sake of the gospel. Hän antoi evankeliumin tähden myös kaiken, mitä hänellä oli. What a dispossessed life. Elämä, joka luopui kaikesta. You must have heard a man called Graham Staines in India. Oletko kuullut Graham Stainesista He Intiasta? was an Australian missionary who came to India. Hän oli australialainen lähetystyöntekijä, joka tuli Intiaan. This man had a wonderful life back in Australia. Hänellä oli mahtava, hieno elämä siellä He and Australiassa. He and his wife along with his 3 children came to India to work with the leprosy patients. Hän tuli vaimonsa ja 3 lapsensa kanssa leprasairaalaan tekemään työtä. You know who would work with leprosy patients in India? Ketkä tekisivät työtä spitaalisten kanssa Intiassa. But yet he was moved with compassion to work for them. Mutta hänellä sydän paloi tälle työlle. The children didn't have any schools to go to here. Eikä heidän lapsilla ollut koulua, johon mennä. They had nothing when they came to India. Ei heillä ollut yhtään mitään, kun he tulivat Intiaan. But then yet in Orissa, Mutta sitten Orissassa
One night they were sleeping in their car, the father and two little boys. Eräänä päivänä tämä isä 2 poikansa kanssa nukkui autossa. When the Hindu fundamentalists set fire to their car. Ja kun hindu-fundamentalistit tulivat ja hyökkäsivät autoon, All 3 of them died in the car. he 3 kuolivat siinä autossa. You know what the wife said the next day in the press? Tiedätkö, tämä vaimo sanoi seuraavana päivänä lehdistölle, She said, I forgive those who killed my husband and the hän children. sanoi, minä annan anteeksi niille, jotka tappoivat mieheni ja 2 poikaani. What dispossessed lives. Elämä, joka oli kaiken luovuttanut. The mark of spirituality, of these spiritual giants, Hengellisen elämän merkki ja hengellisen muutoksen merkki is not what they accumulated or possessed, ei ole se, mitä he voivat saada, koota itselleen ja hallita, omistaa, but what they gave away and dispossessed. vaan se, mistä he saattoivat luopua. Somebody said the only reason I travel economy class is because there is no third class. Jotkut sanovat, että ainoa syy, miksi kuljen tässä ekonomiluokassa on se, että ei ole 3. luokkaa. I wonder why everything has turned today. En tiedä, miksi kaikki on kääntynyt päälaelleen tänä päivänä. How did prosperity become the sign of spirituality? Miten menestyksestä on tullut hengellisyyden When did merkki? this happen? Milloin tämä tapahtui? What is it if it is not being deceived? Mitä jos meidät onkin petetty? I wonder what Apostle Paul would have said if he was in our day. Mietin, mitä apostoli Paavali sanoisi, jos hän eläisi täällä meidän päivinämme. Dispossessed lives. On That is the kuitenkin Jesus way of living. kyse on siitä elämästä, joka on valmis luopumaan. That is the real blessing. Se on se todellinen siunaus. That is real prosperity. Se on todellista menestystä. You see, I'll conclude with Apostle John. Minä nyt lopetan apostoli Johannekseen. Apostle John was a very, very old man when he was thrown on the island of Patmos. Hän oli jo erittäin vanha mies, kun hänet heitettiin Patmoksen saarelle. All his life he was really so close to his Lord Jesus Christ. Koko elämänsä hän oli hyvin lähellä Herraa Jeesusta Kristusta. He talks of himself in the book of John as the disciple that Jesus loved. Hän Johanneksen evankeliumissa kuvaa itseään opetuslapsena, jota Jeesus rakasti. He was somebody who was so close to him that he rested on the breast of Jesus. Hän oli niin lähellä Jeesusta, että hän saattoi levätä Jeesuksen rintaa vasten. And yet, the result of all his lifetime of ministry and being loved by Jesus was to be thrown on the island of Patmos. Ja silti hänen koko elämän tehtävänsä ja sen seuraus, että hän oli lähellä Jeesusta, kuitenkin hänet heitettiin Patmoksen saarelle. It is not that they didn't try to yksin. kill him, they tried to kill him, but he survived. He yrittivät kylläkin häntäkin tappaa, mutta hän selvisi niistä yrityksistä. And on this island of Patmos, Ja sitten siellä Patmoksen saarella he was physically weary. hän oli todella heikkona fyysisesti. He was in a deprived state. Hän oli tosi huonossa kunnossa. He was weak. Hän oli heikko. He was old. Hän oli vanha. He was captive. Hän oli vankina. He was being persecuted. Häntä vainottiin. He had nothing to boast of himself. Ei hänellä ollut mitään, mistä ylpeillä He siellä. was nobody on this island of Patmos. Ei hän ollut yhtään mikään sillä saarella. But you know what happened? Mutta tiedätkö, mitä tapahtui? Jesus came to him. Jeesus tuli hänen luoksensa. Jesus showed him what a great hope of calling he had in Jesus. Jeesus tuli näyttämään hänelle, että mikä on se toivo, kutsun toivo, joka hänellä on Jeesuksessa. Jesus opened the door of heaven for John to see. Jeesus avasi taivaan Johannekselle. When John saw heaven, Ja kun Johannes näki taivaan, his hope of glory rekindled in him. hänen kirkkautensa toivo siellä nousi. The magnificent scene of heaven when he saw from Patmos. Tämä valtava näkymä taivaasta, jonka hän näki Patmoksella. And it said, and he might have thought in himself, Hän on varmaan ajatellut itsekseen, I don't care the situation I'm in right now. en välitä siitä tilanteesta, olosuhteesta, missä olen. My whole suffering is meaningful to me right now. Minun koko kärsimykseni on merkityksetöntä tällä hetkellä. I can endure anything in this world for what my hope of glory is Minä awaiting voin me. kestää mitä tahansa tässä maailmassa, kun minä näen ja mulla on toivo tuossa kirkkaudessa. That vision that he saw that day, Tämä näky, jonka hän näki tuona päivänä, it whetted his appetite for the things to come in glory. se niin kuin pisti hänen ruokahalunsa oikein odottamaan sitä tulevaa kirkkautta. And there was a call, come up John, come up. Ja siellä oli kutsu, tule Johannes, tule. Come and see what is in store for you. Ja tule ja katso, mitä on varattuna sinulle.
If only we could see the heavens open for us. Jos vain voisimme nähdä avoimen taivaan. If only we realized what the hope of calling we have for us. Jos vaan näkisimme, mikä on se kutsun toivo. It's only a matter of 70 to 80 years that we live here. Maybe 90 in Finland, I don't know. Meillä on kyse kuitenkin vain 70-80, Suomessa ehkä 90 vuodesta, jonka elämme täällä. But what a hope of glory we have in Jesus. Mutta mikä kirkkauden toivo meillä on Kristuksessa? The poor widows in the villages. Nuo köyhät lesket kylissä. That handicapped boy who is neglected and thrown away in the villages. Vammainen poika, joka on siellä jätetty yksin kylässä. That low caste girl who is abandoned by her family. Ja tuo hyväksikäytetty tyttö siellä perheessä. What a wonderful hope is rekindled if they can only see what Jesus has in store for them. Mikä valtava toivo onkaan siinä, jos he näkevät, mitä Jeesuksella on heidän varalleen. And not only that, he says, look John. Ja ei vain tämä, vaan siellä sanottiin, katso Johannes. See what I have in my hand. Katso, mikä minulla on kädessäni. I have the keys. Minulla on avaimet. I have the keys to your life. Minulla on avaimet sinun elämääsi. Sydämellinen kiitos veljellemme, joka on lentänyt tänne Intiasta asti varoittamaan meitä sellaisesta ojasta ja allikosta, johon me emme halua suistua. Ja muistuttamaan meitä, että kaikki mitä meillä kristittynä on Kristuksessa. Koko illan ajan minä näin mielessäni, kun kuuntelin Paavalin sanat, kun hän tuskastuneena Galattalaiskirjeen aloittaa niin, että hän ei ehdi edes tervehtiä. Se on ainoa kirje, missä hänellä ei ole normaalia tervehdystä, koska hänen sydämensä on niin tuskainen, kun hän sanoo, minua hämmästyttää, että te niin nopeasti käännytte pois hänestä, joka on teidät kutsunut Kristuksen armossa toisenlaiseen evankeliumiin. Ja kuitenkaan Paavali jatkaa, ei ole mitään muuta evankeliumia. On vain eräitä, jotka tahtovat hämmentää teitä. Ja sitten hän kysyy 3. luvussa, että mikä on noidunnut teidät? Kuka on hypnotisoinut teidät oikeastaan, joiden silmien eteen Jeesus Kristus oli maalattu, kuvattu ristiinnaulittuna? Ja näin vierähti puolituntinen. Kiitos seurastasi tänään. One Way-lähetys taas viikon kuluttua. Silloin opettajana on Tapani Suonto. Nähdään sitten viikon kuluttua. One Way Mission. Voit tukea tämän ohjelmasarjan tuotantoa soittamalla ruudussa näkyvään puhelinnumeroon tai lahjoittamalla suoraan tilille.